siellä on? Kuinka monta lämpöastetta teidän kaupungissa on? Vaihtele 32. Onko? Okei, se on paljon. Mulla on 24 täällä nyt, kun katson Turussa. Tänään on 24. Joo. Joo, tekisi mieli mene varmaan suihkuun kyllä sitten seuraavaksi. Joo. Hei, mä ajattelin, että me oltaisiin puhuttu trendeistä, mutta mä en ehtinyt etsiä trendejä kauheasti, että niitä totta kai hyvinvoinnin tai terveyden trendeistä voidaan puhua ihan yleisellä tasolla, mutta mulla on tuossa tunteista materiaali, ehkä me voidaan siitä keskustella tänään, jos sopii. Onko ok? Joo, ihan miten vaan. Joo. Oppitietä. Joo. Joo. Mulla oli tuolla tosiaan se hyvinvoinnin trendit. Tuleeko teille mieleen jotakin hyvinvoinnin trendejä, mitä nyt tällä hetkellä, mikä on niin kuin suosittua, jos teema on terveys ja hyvinvointi, niin mitä globaalisti, mistä ihmiset puhuu nyt paljon? Me voidaan ehkä pieni benchmarking tehdä. Mitä trendejä tällä hetkellä on? Mikä on muotia? Joo, valitettavasti minä en seurannut muotia tai trendiä, mutta aikaisemmin, onko se viime vuonna tai aikaisemmin, oli semmoinen kuntosalissa käyminen, se oli trendi. Onko nytkään myös samalla, onko se Suomessa? Kyllä mä luulen, että aika paljon ihmiset käy kuntosalilla, ja se varmaan liittyy kyllä tuohon korona-aikaan myöskin, koska ihmiset teki tosi paljon työtä tietokoneella ja kotona, niin joo, varmaan kuntosalilla käydään tosi paljon edelleen. Oletko Saima samaa mieltä? Käytkö sinä kuntosalilla? Ei. Et käy, joo. Kyllä. Okei, joo. Miten sä hoidat kuntoa? Mä ajattelen, kesällä on tosi hyvä uimalle. Miksi ei? Joo. Uinti tai uiminen. Onko sun lähellä järveä? Joo, lähellä järveä. Kaukeampi. Joo. Sä asut Tampereella? Tai Tampereen lähellä? Joskus mä menen lasten kanssa Kaukeelvijärvellä. Joo. Mut mä luulen, Tao, että sä kyllä teet paljon sellaisia trendikkäitä asioita. Minkä? Mitä? Jos on jotain tällaista, puhutaan downshifting tai sitten mindfulness tai jotakin sellaista, niin kuin, se ei, ne on ehkä trendejä, mutta mä luulen, että sulla voi olla ehkä vähän syvällisempi ajatus siitä, että miten, okay. Onko sulla jotakin sellaisia? Joo, yritää tehdä niin. Meditointia. Joo. Meditointi. Ja joo. Mä luulen, että se on yksi trendi. Tosi. Okay. Olen kuullut, että paljon ihmiset meditoi, mikä varmaan johtuu just siitä, että meidän aika on niin kiireinen. Niin. No entäs käytättekö te jotakin luontaistuotteita tai yrttejä tai jotakin terveysvalmisteita? Yövällä. Tiedättekö te, mitä nämä tarkoittaa? Herbs. Joo, minä itse en ole käytänyt. Ei koskaan. Joo, en käytänyt mitään sellaista terveysvalmisteita. Okei, käytiin vähän. Tällainen vähän sellainen yksikertainen, halpa sellainen vointe. Joka päivä vähän. Joo. Mutta terveyshoitaja sanoi, että kannattaa tehdä. En ollut tehnyt monta vuotta, mutta vasta viime vuonna joo. Hän sanoi, okay. Mitä aina en muista pitkin. Okei, okay. Joo.
Niitä on semmoisia, niin kuin puhutaan adaptogeeneista tai sitten puhutaan jostakin, mikä rentouttaa tai sitten voi olla virkistää, voi olla joku juuret ja sienet ja mitä kaikkea, kurkuma, niitä en ole itse mikään spesialisti. Juoma paljon vettä. Joo. Kyllä. Ja varsinkin kesällä täytyy juoda. Kesällä on täytyy, joo. Mm. Kyllä. Paljonko Saima sä juot vettä? Joo, per päivä. Paljon. Kuinka monta litraa? 1 litra, 2 litraa? Ei, 2 litraa on 8-9 kupia. Okei, joo. Joo, 2 litraa. Joo, joo. Kyllä, varsinkin kun on kuuma aika, niin pitäisi juoda. Mä kävin, niin. Kävin just eilen, multa otettiin verikoke, että tarkistetaan, mulla on verenpainelääke, niin tarkistetaan se, että onko kaikki arvot ihan kunnossa, niin mä en muistanut juoda vettä silloin, niin sitten arvot oli heti paljon huonommat, että pitää kyllä muistaa juoda paljon vettä, joka päivä varsinkin kesällä. Mutta minä kerran kuulin jonkun guru taas kertoi, että juotaan kuin tarpeessa. Mm. Joo, ei ihan turha juota liikaa. Se ei hyvä terveydelle. Minä en tiedä, mutta vain sitä yläpiin kuulla. Joo. Sellaista. Pitää juoda silloin, kun on jano, ettei pakosti. Joo, okei. Okay. No entäs sitten, onko teillä jotain terveysteknologiaa? Onko esimerkiksi mulla on tämä Oura-sormus, joka mittaa esimerkiksi, kuinka paljon mä nukun. Onko teillä jotakin? Varmaan kuumemittari ainakin kotona. Käytättekö te mitään älykelloja? Mitä on se liikunta? Onko se terveysteknologia? Kuuluko? No, jos onko sulla joku sellainen, joka mittaa sun kävelyä tai... En ole sellaista. Okay. Joo, se on ehkä sitä terveysteknologiaa, mikä... Että voi olla joku sellainen kello, että kuinka monta... Miten sun pulssi menee, kun sä liikut tai jotakin. Se on ehkä yksi trendi, niitä aika paljon. Okei. Okay. Ja ostetaan. Miten nukut? Kuinka paljon liikut? No, mitäs sitten vielä? Sitten on erilaisia tällaisia hyvinvointivalmentajia. Oletko joskus käyttänyt, tai oletko itse tällainen personal trainer? Tai sitten joku voi olla myös mentaalivalmentaja. Niitä on erilaisia. Ruokakonsultti. Käytätkö? Joskus haluaisin käytän personal traineria, mutta en käytänyt. Ja sitten ruokakonsultti, välillä paasto. Minä paasto, joo. Kuinka monta päivää paastoat? 7 päivää. Yksi kerran talvilla, kerran, jokaisessa ajan, vuoden ajassa. No. Ahaa, okei. Okay. Joo, kerran joka vuoden aikana. Mä kirjoittasin sen ehkä näin. Joo, okei. Okay. Onko se ihan totaalipaasto? Juotko sä vettä kuitenkin ja teetä tai... Alussa joi vain vettä, mutta sitten minä koin huimausta. Sitten minulle sanottiin, että kannattaa juoda mehua.
sitten juotko mehua? Mehuja, joo. Joo, okei. Okay. Saima, paastoatko sinä? Fasting. Paastoatko? Joo, fasting. Yksi kuukautta. Joo. Joo. Joo, koska minulla on muslimia. Joo, niin mä ajattelin, että se on varmaan Ramadanin aikana sitten. Joo, kiitätkö Ramadan? Hyvä. Joo. Eli se on yksi kuukausi, mutta sitten kuitenkin yöllä voi syödä, mutta sitten pitkä päivä. Ei. Pitkä päivä Suomessa, mutta minun niin. Maahan ei ole. Niin, Suomessa on vaikea. Vaikea, joo. Kyllä, kun se on niin pitkä se aika, kun aurinko nousee tai laskee, niin on pitkä päivä. Joo, no sit mitäs voisi olla vielä? No se mentaalinen ja henkinen hyvinvointi, ei vain fysiologia, vaan kaikki muu, niin työpaikoilla on erilaisia hyvinvointipäiviä, voi olla jotakin konsultteja, monenlaista. Oletteko te kuulleet, yksi trendi on lääkkeetön elämä, ei syö lääkkeitä? Oletteko te kuulleet tällaisesta? En ole kuullut. Joo, eli se on just niin kuin joku nukkuminen ja kaikki, että jos ihminen pitää hyvää huolta itsestänsä, niin sitten minimoi kaiken sen lääkkeet, mutta ja palautuminen, liikkuu, palautuu, miten stressiä lievitetään kaikki, että pystyisi elämään ilman lääkkeitä, niin se on joillakin ihmisillä tavoite. Se on sellainen yksi trendi ehkä. No, metabolinen terveys, että semmoinen, jos ajatellaan, että sun niin kun elimistö toimii hirveän hyvin, eli veri kiertää ja kaikki vesi liikkuu, ihminen hikoilee ja kaikki toimii nopeasti, niin se on myös ehkä sellainen, mitä monet kiinnittävät huomiota paljon. Mutta yleensä, jos tuli ongelmaa, sitten huomiota, mutta jos ei ollut mitään ongelmaa, sitten ei huomaa mitään. Just näin, niinhän se menee. Sitten kiinnittää huomiota ja sitten alkaa. Ja kyllä, jos on joku vakava sairaus, niin lääkkeetön elämä ei vaan onnistu. Siinä on tietysti geenit ja siinä on oma elämä vaikuttaa siihen. Mites toi niinku uni? Miten uni vaikuttaa? Ihmisen hyvinvointiin. Uni varmasti niin tärkeää jokaiselle. Jos ihminen nukkuu huonosti, sinne suoraan vaikuttaa toisin päivätoimintaa. Kyllä. Nukutteko te tarpeeksi paljon? Nukutko Saima 8 tuntia joka yö? Joo, joka 8. Okei. Okay. Joskus 7-6. Ei ole sama. Joo. Joka päivä. Kesällä on päivä on pitkä. Sitten joulu on vähän pitkä. Niin. Kesällä on valoa. Paljon. Joo. Ainakin mun on vaikea nukkua aamulla, kun mulla on ikkuna. Aurinko nousee. Aurinko paistaa tuli. Joo, mä aina herään vaikka. Uni. Joo, ei voi nukkua niin pitkään.
No toi ruokahomma, niin se on varmaan ainakin Suomessa tosi paljon ihmiset kiinnittää huomiota terveelliseen ruokaan. Mitä ajattelet, että millaista on terveellinen ruoka? Kesällä? No kesällä tai talvella. Mitä suosittelet? Onko teillä jotakin suosituksia, mitä on hyvä idea syödä? Recommendations. Millaista on terveellinen ruoka? Mä ajattelen maitoa. Hedelmiä. Maitohedelmät. Miksi maito? Mä tiedän Suomessa Suomen ihmisiä paljon juoda maitoa. Se on varmaan totta, kun vertaa. Suomessa se maito on melko halpaa. Et se on ehkä meillä se sellainen, mitä ainakin lapsiperheissä paljon juodaan. Et sitten kun on aikuisia, niin sitten ehkä vähemmän, mutta jogurtit ja maitotuotteet niin on tosi suosittuja Suomessa kyllä. Joo. Hedelmät ja marjat. Marjoja syödään paljon, kun niitä saa Suomesta ainakin syksyllä. Kesällä? Marja? Syksyllä enemmän. Onko tämä sulla jotakin sellaisia terveysruokia? Joo, jos minä ajattelen ruokaa tai minä ajattelen ruoasyömisestä ja miten syötä, miten eletetään terveellisesti. Mieleeni aina tuli mun vanhan tetini. Hän asui vuoristossa ja hän elää tähän asti, onko se 94-vuotiaa asti. Nyt hän on 94-vuotias. Ja mitä hän on syönyt hän vuoristossa. Ja siellä ei ole mitään ihan hienoa, ihan tavallista. Niin, ihan se maasta, mistä maasta tuli. Mä silti ihan elää pitkään. Joo. Ja terveellisesti. Joo, ja se ei varmaan ole se ruoka, mitä kasvaa vuoristossa, niin ei ole kauheasti lannoitteita, ei ole mitään teknologiaa, ei ole prosessointia. Ja se on varmaan aika luonnollista ruokaa. Joo, okei. Okay. Joo, mä luulen, että ehkä tiedätte, että Suomessa on ihan tosi paljon allergioita. Se on ehkä yksi semmoinen kansantauti, niin voiko se johtua siitä, että meillä kaikki ruoka prosessoidaan niin paljon? Niin, mutta Suomessa ikä parempi kasvutilanne kuin Kiinassa. Kiinassa minusta käytetään paljon tämmöinen, mitä sen nimetä? Lannoitteita. Joo, semmoinen, sinne pitää se vehneksille pitää pestää, muuten se ei voi syödä, mutta Suomessa voi syödä salattia ihan tuoreena. Se on hienoa, eikö niin? Se tarkoittaa, että se on terveellistä ja turvallista. Kyllä. Tavoite on se, että se olisi terveellistä ja turvallista, mutta nykyään on tosi vaikea tietää, mistä joku ruoka tulee, jos on joku vaikka hedelmä tai joku, niin joo. Entäs kahvi? Onko se terveellistä vai ei? Ei. Eikö? Miksi ei? Lääkäri sanoo. Ei minun mielestä. Lääkäri sanoo, että ei saa. Saako juoda vähän? Paljon. Joo. Vähän hyvä. Joo.
paljon suo, alkoholi sanoo, ei hyvä. Niin, se on varmaan totta, jos liian paljon juo kahvia, niin se ei ole terveellistä, mutta pieni määrä. Entäs alkoholijuomat? Ei hyvä. Ei ole. Kyllä. No sitten tietysti se perusjuttu. Tuossa on tuo kuntosalilla käyminen, mutta minkälainen liikunta teidän mielestä on terveellistä? Mikä on? Onko hyvä, että joka päivä käy kuntosalilla ja ehkä tekee monta tuntia päivässä? Mikä on sellainen sopiva balanssi liikkumisessa? Kävellä. Joka päivä nainen ja mies ulkona on kävellyt. Se on hyvä liikunta. Aika usein tuohon meditointiin liittyy myös esimerkiksi jooga tai joku sellainen venyttely. Harrastatteko te venyttelyä? Stretching. Harrastatteko tanssia? Ihan hiljaista. Joo, minä harrastan tai chiä ja sitten tanssia. Kirjoitetaanko se tai chi? Tai chi, joo. Joo. Tai-chiä. Joo. Onko se oikea nyt? Joo. Joo. Tai yleensä se on yhteen kirjoitettuna. Minusta. Joo. Joo. Mulla on ollut, en tiedä katsooko hän meidän videoita joskus, mutta mulla oli silloin, kun vuonna 2015 me aloitimme kotoutumiskoulutukset verkossa, integraatiokoulutukset verkossa koko Suomessa, niin ihan ensimmäisessä ryhmässä mulla oli yksi kiinalainen kirurgi, hei vaan, jos katsot vielä tätä, niin hän, meillä oli sellaisia, siellä kurssilla oli paljon sellaisia sessioita, että opiskelijat opettivat jotakin toisilleen. Se oli paljon ennen, kun silloin me opiskeltiin pitkät päivät 7 tuntia päivässä internetissä. Ja se olisi ollut tosi tylsää, että me vaan opiskellaan suomen kieltä, niin meillä oli tällaisia mini-tunteja tai mini-oppitunteja, niin hän opetti meille tai chiitä. Mulla on ehkä jossain vielä videot tallella. Se oli tosi, me kaikki katsottiin videolta, kun hän näytti, että miten tehdään. Se oli tosi kiva. Muistan aina ne tai chi-oppitunnit. Ja sitten tämä alkoholista minä haluaisin sanoa, että kivaahan kiinalaisen keisarin mukaan, että viina on raventua sielulle. Joo, siinä on myös, että niin kun siinä ehkä on hyvä löytää semmoinen balanssi, että aina myös sama kuin kahvin kanssa. Että joo, tee, mutta tee on hinkile. Joo, okei. Okay. Tee on joo. Hinkile ja sitten joo. Ja viini on raventua sielulle. Sielun ja ravinto. Tee on hinkile, joo. Joo. Joo, ja eikö se ole sellainen myöskin, mä olen joskus lukenut, eikö se oli polkupyörän korjaamisen taito, mutta mun mielestä jossakin on teen keittämisen taito myös, että se on semmoinen rituaali tai tosi joo. Pitkä prosessi, että siihen liittyy paljon enemmän asioita kuin että mä laitan kattilan Suomessa kiehumaan ja sitten mä nopeasti keitän sitä kahvea tai teetä tai jotakin, niin kaikki, minkä sä teet ajatuksella, ajatuksen kanssa, niin siinä on ihan erilainen spirit. Ja minä itse myös järjestää joskus tämän tee-hetkiin. Ai jaa, okei. Okay. Minä opitin työväen opistossa myös tee-kulttuuria. Okei, okay. Mielenkiintoista. Sun pitää pitää verkkokurssi. Joo, joskus voi.
Joo, mä voisin ehkä tarvita sellaista. Okay. Aina on niin paljon tekemistä, että on vaikea pysähtyä ajattelemaan asioita. Joo, hei. Meillä on vielä vähän aikaa, niin hypätään tähän toiseen aiheeseen. Puhuttiin nyt kuitenkin vähän niistä hyvinvoinnin trendeistä, mutta jos mennään tähän henkiseen puoleen, niin tässä on positiivisia tunteita ja sitten tässä on negatiivisia tunteita. Valitse suosikki tunne. Mikä on sinun mielestä ihana tunne? Ja jos tässä joku ei ole tuttu, niin mä laitan sen vähän isommaksi. Pieni hetki. Saa kysyä. Mikä on suosikkitunne, ehkä positiivisella puolella? Onko sanat tuttuja? No, taas mä laitan. Ilo, mielihyvä, rohkeus, rakkaus, onni, levollisuus, hämmästys. Mistä sä tykkäät? Onko Saima tuttuja sanoja sinulle? Kysy, jos et tiedä. Positiivinen tunteja. Joo, nämä on kaikki positiivisia tunteita. Ei kaikki. Täällä. Kolme ihmisiä on negatiivinen. Kuvassa. Joo, kyllä. Joo. Tuossa, mitä sä ajattelet, mikä tämä ensimmäinen voisi olla? Ensimmäinen iloinen tai onnellinen. Tai ehkä vähän tämä, mikä hän on jossain. Olisiko hän ehkä hämmästynyt? Mikäs toi toinen sitten voisi olla? Mitä hän tuntuu? No, negatiivinen tunte. Se on negatiivinen tunne. Mikä voisi olla sen tunteen nimi? Jos on vähän joku ehkä pahan makuinen tai hajuinen tai mitä sä Tao ehdotat? Onko se inho? No, se voisi olla inho, joo. Pelko, ei, en minä tiedä. Pelko, tuska. Pelko, inho. Inho ehkä näistä tunteista voisi olla ällötys. Inho tai ällötys tai. Joo, ällötys. Inho. Ällöttävä, niin. No, tämä punainen on ehkä vähän selvempi. Mikä tämä on? Viha. Voisi olla viha. Voisi olla. Ehkä ei tuolla ole muuta semmoista. Ehkä toi on viha. No, tosta mä en ole ihan varma. Mikä tämä voisi olla? Minusta tuntuu se huolestuneisuus. Mitä tapahtuu? En minä tiedä. Hämmästys. Huoli tai huolestuneisuus. Worry. Huolestuneisuus. No, se voisi olla ehkä se. Mä en myös oikein tiedä, mikä se on. Milloin mä kysyn Tao sulta ensin, että milloin sä tunnet itsesi levolliseksi ja rauhalliseksi? Juuri kun minä en ajattele liikaa. Milloin sulla on sellainen hetki, että sä et ajattele liikaa? Kun minä olen tietoinen. Ahaa, joo.
Niin, eli se vaatii sulta ponnisteluja, että sä joo. et ajattele liikaa. Mm, joo. Mikä ero on ilolla ja mielihyvällä? Onko ilo se tunne? Se mielihyvä on mieli. Mutta kyllä toi mielihyväkin on tunne. Mun mielestä. Mielihyvä. Mä tunnen mielihyvää, kun... Iloinen? No se on niinku, joo, se on, hän on niinku iloinen, mutta se on sellainen vähän enemmän syvällä. Niin kuin pleasure ehkä olisi, jos käännetään sitä. Okay. Eikö se ilo yleensä, onko se ulospäin ja mielihyvä on sisäpäin? Ehkä, no. Joo, se on aika hyvä kuvaus. Mielihyvä, joo. Joo. Mikä se on rohkeus? Tunnetko sinä rohkeutta? Onko rohkeus hyvä asia? Hyvässä ja pahassa. niin, se voi aiheuttaa vähän pahoja tilanteita, joo. Jos on liian rohkea. Kyllä. Joo, rohkea. Onko Saima sulle tuttu? Rohkeus. Rohkeus on, mä ajattelen, paljon rohkeus ei ole hyvä. Niin. Sitten voi sanoa, että voi sanoa, että jos on tosi liian rohkea, niin voi sanoa, että on ehkä vähän hullu jo, että tekee asioita liian paljon. No entäs rakkaus? Onko se positiivinen asia vai? Rakkaus sama. Niin. Hyvässä ja pahassa. Niin. Se voi olla hyvässä ja pahassa. Hyvä tai paha asia, mutta tavallisesti se kai on ainakin alkuvaiheessa positiivinen tunne. Joo, ja sitten onni, onnellisuus. Milloin tunnet itsesi onnelliseksi? Missä tilanteessa? Onko sinulla joku sellainen erityinen suosikki? Moment. Onnellisuutta on vaikea tavoittaa. Niin. Niin. Tai onko sitä mahdollista tavoittaa? Sun vaan täytyy olla siinä. Mm. On mahdollista kyllä. On kaikki. Se on tunne. Niin. Joo. Niin. Se sun täytyy niin kuin, sä et voi saada sitä mistään toisilta, vaan sun täytyy jotenkin itse rakentaa se sun sisälleen. Mm-hmm. Onni. Se on. Ja mitä enemmän sitä yrittää tavoitella, niin sen vaikeampaa se on, jos ei sitä pysty tuntemaan itse siinä tilanteessa, missä on. Mm. Mun on, tai ainakin nuorempana oli aika vaikea tuntea itseni levolliseksi tai rauhalliseksi. Vaikka... Miten nykyään koitko niin, itsesi joo. levolliseksi? Joo, ehkä vähän eri tavalla, että ainakin nukkuminen on nykyään helpompaa. Ja... Joo, mutta... Kyllä ehkä se on ihmisen ominaisuus, että jos on sellainen restless mind, ehkä se mieli liikkuu koko ajan, mutta ehkä kun on vähän vanhempi, niin sitä voi hallita paremmin. Mm. Ehkä se on juuri sitä, että täytyy tulla tietoiseksi siitä, että mitä, että sen kanssa täytyy tehdä töitä. Mm. Joo. Mites toi hämmästys? Onko se kiva, jos sä yllätyt tai hämmästyt? Tykkäätkö yllättyä? Eikö se ihanaa yllättyä? Mm. Mm. Et ehkä se on niin kuin, mä en oikein tiedä miten toi olisi niin kuin astonishment vai mikä se oikein olisi englanniksi, mutta ehkä being surprised. Mm.
Confused, no. Confused? Se olisi ehkä niinku turhautunut. Oh, hämästys. Joo, turhautunut olisi ehkä enemmän, olisi niinku confused. Oh, okei. Okay. Turhautunut. Mutta toi olisi ehkä niin kuin... En tiedä, onko toi hyvä käännös, mutta se on niin kuin vähän little bit amazed, surprised, niin ehkä. Mutta hämmästys, eikö se on myös voi negatiivisesti? Kyllä se voi olla, mutta ehkä enemmän sitä käytetään. Tämä on niin kuin hämmästys on positiivinen sana, ehkä okay. enemmän, ja turhautunut on sitten negatiivinen sana. Että se voi olla vähän sama, mutta ei sama. Okei. Okay. Joo. Joo. No, milloin tunnet vihaa? Tunnetko vihaa joskus? Oletko? Onneksi en ole tuntenut vihaa pitkää aikaa. Joo. Onko? Joo, se oli varmaan. Saima ei halunnut ehkä sanoa meille, vaan. No entäs suru? Milloin tunsit viimeksi surua? Suru. Joo, minä juuri kun kävin Kiinassa, tunsin surua. Koska se lapsuus viettiin lapsuutta siellä. Se tuli paljon muistoja. Vähän maastani. Paljon muistoja, joo. Joo, ja sitten monta kertaa, kun käy jossakin vanhassa paikassa, mä luulen, että se on kaikilla, jotka vaihtavat maata ja kotia ja ehkä ympäristöä, niin sitten kun lähtee pois, niin ehkä en tiedä, onko sulla koti ikävä. Tuleeko sellainen, ja sitten kun sä lähdet pois, niin joo. Sellainen. Koti-ikävä voi olla. No sitten on toi inho, jos se on tossa, toi tuolla ällätys, se voi olla, sä inhoat jotakin. Esimerkiksi mä inhoan, mä tulen aina vihaiseksi, tai mä inhoan, jos mä huomaan, että jossakin on epäoikeudenmukaisuutta. Inhoan epäoikeudenmukaisuutta. Tai sitten tulen vihaiseksi siitä, jos jossakin tilanteessa sitä on. Mutta onko teillä joku sellainen, mitä inhoat oikein paljon? Inho tai viha, se on se voimakas. Tunneita. Joo. Minä olen yrittänyt hallintaa sitä negatiivista tunnetta. Yritän hallita niitä. Onnistuuko se? Joo, se juuri sitten pitää katsomus pitää olla tuo tasolla. Tuo, mitä on tuo? Sitten se on se taivas katsoo niin kokonaisuutena, eikä tunteen kautta. Mitä on ihmisten tunteet? Sitten pitää tutkia sitä, mistä se tulee. Sitten se osaa hallintaa, sitten se on ihmisyydessä. Mutta silti ihminen, jos on tietoinen, hän voi hallita sitä. Mihinkähän mä saan tuon mahtumaan? Ei ehkä mahdu enää. Mun täytyy ehkä tyhjentää täällä, mutta kirjoitin tuohon, että pitää katsoa maailmaa. Sä sanoit hyvin kokonaisuutena tai joo. kokonaisuuden kautta, eikä vain ihmisten kautta. Se oikeasti se on hyvä neuvo, se
auttaa, kun on, näkee, että on ihan jotakin hulluja asioita tapahtuu ja sitten vaan ajattelee sitä ehkä globaalisti, että no niin, että ehkä tämä asia ratkeaa tai ehkä moni hyvä asia siitä seuraa huonoja asioita ja monista huonoista asioista voi globaalisti tulla hyviä asioita. Niin... Joo, siinä on syy ja seuraus. Se. Koskaan ei tiedä, mitä niin. Miten joku vaikuttaa. Joo. Kyllä. Pystytkö Saima puhumaan? Voitko kommentoida? Onko sulla lapset menossa nukkumaan juuri? Inhoa? Pelko. Pelko oli seuraava. Mitä sinä pelkäät? Tunnetko pelkoa? Onko sulla joku, mitä pelkäät? Pelkäätkö metsässä? Tai? Joo, joskus metsässä tulee mato. Käärme varmaan. Joo. Käärmeitä. Entäs pelkäätkö sinä jotakin? Pelkäätkö sinä sairauksia tai onko sinulla jotakin muita pelkoja? Pelkäätkö sotaa? Pelkäätkö jotakin luonnonkatastrofia? Joo, tulee paljon stressiä sitten pelkoa. Joo, mistä sulle tulee stressiä? Joskus vanhempi ja lasten elämässä. Joo. Läheiset ihmiset. Vanhemmat ja lapset. Kyllä. Pelkäät heidän puolesta, voi sanoa, että pelkään vanhempien ja lasten puolesta. Kirjoitan senkin tuohon muistiin. Mitäs meillä on täällä vielä tässä ekalla sivulla? No sit tuossa on toi restless, tuska. Tuska olisi pain. No toi on minusta, mä en tykkää yhtään tästä tunteesta, toi syyllisyys. Osaatteko kuvata, mitä on syyllisyys? Tuska. Syyllisyys. Onko tuttu sana? Syyllisyys. Tämä tarkoittaa syyllisyys tai tuska. Tiedätkö, mitä syyllisyys tarkoittaa? Syyllisyys. Being guilty. Tunnetko syyllisyyttä? Do you feel guilty? Joskus. Minusta. Joo, sano Saima. Syyllisyys. Being guilty. Sinä teet, tai sinä tunnet, että sinä teet jotakin pahaa ja sitten sinä olet vihainen itsellesi. Niin tunnetko joskus syyllisyyttä, et tee jotakin tarpeeksi hyvin tai se mitä sinä teet ei ole tarpeeksi paljon tai tunnetko joskus syyllisyyttä? Do you feel guilty sometimes? Joskus miehen kanssa misbehave. Joo. Sitten mä tuntun on syyllisyys. Niin ja usein ihmisten kanssa yleensä. Niin.
Mitä pitäisi tehdä, jos tuntee itsensä syylliseksi? Usein ei ole mitään kovin isoa syytä siihen, mutta kuitenkin tulee sellainen olo, että voi, minä haluaisin tehdä tämän paremmin, tai minä haluaisin olla parempi äiti ja haluaisin olla parempi ihminen tai jotakin. Mitä voisi tehdä? Mikä auttaa, jos tunnet syyllisyyttä? Onko reseptiä? Vai onko niin, että mikään ei auta? Mulla ei ole reseptiä. Se on aika vaikea juttu, mutta usein ihmiset tuntevat syyllisyyttä vähän turhaa. Joskus tietysti on myös syytä. No, mitä on huolestuneisuus? Mitä tarkoittaa englantia syyllisyys? Guilt. Mieles? Guilt. Guilt. Syyllisyys. Mikä on huoli? Syyllisyyteen suhtautuminen, se myös minäkin usein mieti sitä. Ja minä usein mietin, mitä syyllisyyteen suhtautuminen, miten minä, ja semmoinen lestä olo voima auttaa. Joo. Ja sitten se vain oma turha tunne itseä kohtaa. Pitää tajua. Pitää tajuta. Sitten keskity tähän hetkiin. Sitten se auttaa. Ehkä se auttaa, joo. Et se on usein juuri me muistelemme, että no niin, minä olin tässä ja tässä tilanteessa ja miksi minä en tehnyt niin ja miksi tein toisella tavalla ja sitten tulee syyllisyys. Joo. Huolestuneisuus. Minä olen tosi huoletun. Onko huoletun? Huoleton, se on ihana. Onko se positiivinen? Joo, hyvässä ja pahassa. Niin. Joo. Huolettomuus. Huolestuneisyys. Sitä ei ole niin minun kohtansa niin voimakas. Joo. Sulla on ehkä, sä olet ehkä optimistinen ja sä ajattelet enemmän tulevaisuutta. Onko totta? Joo. Se on joskus huono muisti on siunaus. Joo. Mulla on usein se, että mä unohdan aika nopeasti surulliset tai pahat asiat, että jos joku sanoo minulle pahasti tai on joku sellainen, joku ei mene hyvin, niin aika nopeasti mä unohdan sellaiset, mutta sitten jos on jotain positiivisia asioita, niin sitten mä muistelen paljon, niin mulla on ehkä vähän sama, että en ole ihan hirveän huolissani. Mä uskon, että asiat lopulta selviävät parhaalla tavalla, että huoleton. Se on varmaan myös sekä hyvä että huono ominaisuus. No sitten täällä on vielä yksi, toi kaipaus. Kaipaus. Mikäs se olisi suomeksi? Kun ihminen ikävää jotakuta tai jotain niin asiaa. Niin. Tai ajattele paljon tai haluaa sitä. Niin. Hänelle on kaipaus. Joo, se voisi olla niin kuin joku longing, mutta se olisi ehkä niin kuin kaivata jotakin. Kaipaus. Tunnetko? Mä luulen, että tavallisempi sana on ikävä. Onko ikävä tuttu sana? Ikävä. Kaipaus, ikävä. Molemmat on hyviä sanoja. Ikävä, eikö se ole objektiivi ja kaipaus on nominatiivi? No ikävä, kaipaus on niin kuin sellainen abstrakti sana, vähän sama kuin ilo tai rakkaus. Sellainen niin kuin fenomenon, se on niin kuin ilmiö tai ominaisuus.
Mutta kyllä toi ikävä on myös. Dominatiivinen. Joo, joo, molemmat on. Okay. Kaikki tässä on perusmuotoja. Joo, on. Mutta ikävä on ehkä vähän niin kuin konkreettisempi. Ja sanaa ikävä voi käyttää myös, voi sanoa, se on synonyymi sanalle huono jossakin toisessa merkityksessä. Mm-hmm. Et tämä oli vähän ikävä juttu, tämä oli vähän huono juttu. No. Mutta tässä, kun puhutaan tunteista, että mulla on ikävä Miinaan, niin sitten... Joo, Saina. Mun mielestä on kaipaus on, kun vanhemmat on vanhemmathan vähän yksin kotona sitten. Hänen tuttuaan vanhemmat tautuvat lapsella, heidän tulee perheen kanssa. Joo, he kaipaavat. Kun vanhemmat ovat yksin kotona, he kaipaavat ehkä lapsiaan, tai mies on matkalla ja sitten kaipaat, tai ehkä kaipaat sun lapsuuden kotia, tai kaipaat sun ystävää, tai kaipaat. Joo. Se on juuri sitä. Ja toi ikävä on vähän sama. Se on oikeastaan vanhemmat ikävöivät. Sitten voi sanoa, että he ikävöivät lapsiaan. Lapsia. Ja vielä korjaan tuolta. Tonne tulee öö. Kyllä. No tässä vähän ehdittiin juttelemaan myös näistä tunteista. Tulisiko joku, haluatko lisätä tai kommentoida? Tämä on tosi pitkä materiaali. Mä voin laittaa tämän tuonne, että me ei katsota tätä kaikkea, mutta laitan tuohon chattiin, jos haluatte katsoa, mitä siellä vielä on. Tulisiko jotain ajatuksia tunteisiin liittyen? Mitä sä tunnet nyt? Onko nyt joku tunne meneillään? Onko väsymys? Onni, ilo. Minä koen, mitä tuossa on, syyllisyyttä. Nyt tunnen syyllisyyttä. Joo, no miksi? Niin, koska pitää nyt puhua paremmin suomea, koska olen asunut Suomessa niin pitkään. Joo, ja mä luulen, että toi on aika sellainen tavallinen. Ihmiset ruoskivat itseään kaikenlaisista asioista. Joo, että mun pitäisi olla laihempi ja mun pitäisi tehdä jotakin urheilla joka päivä ja pitäisi syödä terveellisesti ja pitäisi puhua paremmin suomea. Joo. Joo, toi on hyvä esimerkki. Mä luulen, että moni, kuka katsoo tätä videoa myöhemmin, jakaa sun kanssa ton tunteen. Ja häpeä, tulee häpeä myös siitä, että voi ei, miksi minä en voi. Tunnen syyllisyyttä, koska olisi pitänyt puhua paremmin suomea. En mä tiedä, lohduttaako se, mutta voin sanoa, että puhutte todella hienosti. Se on... Ei auta, koska itse tietää. Itse, niin, koska itse... Niin, tuntuu vaikeata, joo. Niin. Puhu ihminen, vähän. Joo. Niin, ihminen on niin ankara itselleen, ettei koskaan ole tarpeeksi hyvä, jos itse asettaa itselleen sen tavoitteen, että kyllä minä puhun täydellistä suomea, mutta minusta te puhutte täydellistä suomea omassa itsessänne, sillä omalla sanavarastolla, että aina voi puhua paremmin. Minä voin puhua paremmin. En koskaan ole tyytyväinen omiin juttuihin. Ei se, me olemme ihmisiä, niin siksi me aina olemme niin kriittisiä itsellemme. Mutta se voi olla myös hyväksi, että se tuli
motiivia opiskella lisää tai oppia lisää tai pitää kyllä tehdä jotakin asialle. Niin, niin jo, juuri näin myöskin, että jos me emme olisi kriittisiä itsellemme, niin sitten me maattaisiin tuolla sohvalla eikä me tehtäisi yhtään mitään. Et se on siinä kaikissa asioissa on hyvät ja huonot puolet. Näin se on. Mut hei, oikein mukavaa myöhäistä iltaa teille ja onko meillä ensi viikolla on juhannusviikko, eikö ookki? Joo. Ensi viikolla varmaan, no mä katson, mä yritän ehtiä tähän samaan aikaan, jos haluatte tulla ensi viikolla. Niin. Joo, kiitos. Niin, laitan viestiä sitten. Hyvää yötä. Joo, samoin. Hyvää moi yötä. Moi, nyt voi, saa pyyhkiä hikivalo. Kiitos paljon. Joo. Kiitos. Kiitos, hei hei. Hei hei.